Täällä on kuuma. 30 astetta paukkuu ja mä istun sisällä tekemässä videota. Näin tänään. No niin, tämmönen vähän yllättävä vlogi tähän paikkaan. Joo. 80 000 tilaajaa lähestyy. Aivan käsittämätön määrä. 80 tonnia, se on kohta rikki. Ja siis mä oon miettinyt useasti tota mun tilaajamäärää, että kuinka moni ihminen katsoo mun videoita. Mutta ette kuitenkaan tunne mua sillä lailla hirveen hyvin. Ja mä halusin tehdä tämmösen videon tällä kertaa, että niinku te tuntisitte tai tietäisitte minusta vähän enemmän. Haluan kertoa 15 asiaa, mitä te välttämättä ette tiedä minusta. Onko se vaan minä vai mistä tää johtuu, että täällä on kuuma? Ei. Elikkä 15 asiaa, nää kaikki on totta. Mitkä asiat ei ole valheita, mitä mä tässä kerron. Ja eikä lähdetä rullailemaan näitä asioita tästä eteenpäin. Joo. Mun isä on suomalainen ja äiti taimaalainen. Eli se tekee meikästä puoliksi suomalaisen ja puoliksi taimaalaisen. Puoliksi. Mä olen erittäin huono valehtelija. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta aina kun mä niinku valehtelen, mun täytyy paljastaa se valehtelu jotenkin. Eli otetaan asia vähän korostetusti. Eli jos pelattais vaikka Texas Hold'emia, mulla on erittäin hyvä käsi siinä, meikä heittää pienen bluffin pöytään. Niin sen jälkeen kun mä... Focus, motherfucker. Noniin. Sen jälkeen kun mä olisin heittänyt ne pelimerkit sinne pöytään ja mä varmaan tekisin näin. Oh, kaikki peli. Yeah. Oh, ehkä toi oli vähän korostetusti, mutta siis mä en pysty hirveän hyvin valehtelemaan. Elikkä jos mä kertaisin joku valhe, niin te luultavasti tietäisitte siitä. Mulla on takapihalla valkoinen kameli. Vitu aurinko saatana, älä pelleile mun kanssa. Joutuu kuvalle tässä ikkunalla, eikä mulla nyt on muutakaan paikkaa tässä nyt, niin... Olen kalpeampi kuin ikinä ennen. Mulla ei ollut ikinä mopoa. Mulla on kaksi nuorempaa veljeä ja yksi vanhempi siskopuoli. Iso siskopuoli. Onko semmonen sana? Mä oon yllättävän aktiivinen ollut nuorempana urheilusuhteen. Mä oon harrastanut siis jalkapallon lisäksi yleisurheilua ja mäkihyppyä. Mä oon helvetin huonot verkkaamaan. Mä oon junioriaikoina voittanut mäkihypystä SM-kultaa ja SM-hopeet. Mulla on ollut yläasteella aika pitkä letti. Tarkalleen ottaen 9-luokalla mulla oli olkapäihin asti pitkät hiukset. Mä oon oikeesti aloittanut YouTubeaamisen jo ennen tätä kanavaa. Mä tein mun ensimmäisen YouTube-kanavan vuonna 2009. Mä tein sille kanavalle noin 40 videoa. Siellä oli semmoset 70 tilaajaa. Ja... siitä se lähti. Mä olin armeijassa 9 kuukautta ja olin sotilaspoliisi. Mä oon enemmän kissa-ihminen kuin koira-ihminen. Mä en pidä koirista niin hirveesti. Mutta ainut yksi lemmikki, minkä mä haluaisin, on kaljurotta. Joo. Mä oon käynyt ammattikoulun siellä rakennusalan ja valmistunut sieltä. Mulla on solisluu murtunut, lapaluu murtunut vasemmalta puolelta kahdesti, olkapää lähtenyt sijoiltaan, silmäkulmassa on ollut 4 tikkiä, oikeasta polvesta revennyt nivelside ja... keuhkoissa on ollut niin sanottu reikä. Tai vasemman puolen keuhkossa on ollut niin sanottu reikä. Mä en tiedä niin lääkärit sanoo mulle. Mä en tiedä mitä se niitten kielellä tarkoittaa, mutta mulle se reikä on semmonen... What? Mun lempiruokia on kaikki pastaruuat. Mä tykkään pastasta, spagetista. Ja sitten toinen lempiruoka on pizza. Kuka mä nyt ei pizzasta tykkäisi? Focus! Elikkä pastaan liittyvät ja pizzat, ne on meikän lempiruokia. Yllättäen molemmat Italiasta. It's a me, Mario! Mamma mia, pizzeria! Ai fuck your mama! Mulla ei oikeastaan ole lempityylilajia musiikissa. Elikkä mä kuuntelen melkein mitä tahansa musiikkia. Ihan laidasta laitaan. Ehkä silloin yläasteella meikä oli ehkä vähän semmonen wannabe-hevari, että oli nahkatakkia ja mustia farkkuja ja pitkä letti ja... Nyt mä kuuntelen melkein tahansa mitä tahansa jumputusta. Iskelmästä raskaaseen heviin ja... kaikkea sitä väliltä räppiä menee, kaikki klassinen, jopa vittu Mozartit ja Bachit, niin antaa tulla vaan. No joo, tämähän meni yllättävän nopeasti. Jättäkää tykkää, jos piditte tästä vlogista. Eipä siinä, nähdään sitten seuraavassa videossa, oli Lakko täällä ja hei! Mitä vittua mä teen? Tuu kuuma tulee tverkatessa. Täytyy vähän reenata lisää.